korvalta vetää siinä nyt Pro-Purnista Paappatunturilla, kyllä näin on. Pro-Purnista Paappatunturilla siinä Sami Toppari. Topparihan kävi keulittamassa tuossa AMX-äänsä todella miehekkäästi ja kävi jo yhden kerran testaamassa tuon Paappatunturin ajo-ominaisuuksia ja huomasin ne erittäin erinomaisiksi. Ja siellä meillä Jukka Kusikivi, Mattila, Petteri Valtanen Vatasen kyydissä ja sitten Marja Törni Kalhojen Pallivahasta. Jarkko kepitti häntä oikein kunnolla. Mutta nyt katsotaan miten Paappatunturi keulii. Ja pysyykö etupyörä maassa ennen tuota 1 mailin matkaa. Ainakin tässä lähdössä kyllä hiukan pitoalueelta ulkona siinä. Kepittää Topparia. Oi jappa jee. Ajanut tänään ajan 7 Nyberin paras aika tänään 6.3.69, eli laittelu 1 oikealla radalla Seppo Nyberi, vasemmalla radalla on laittelun 9 Tapio Haka. Ja mahtavat pyönikset siinä Nyberi vetäisi tuolla Sevi 2. Pikkulohkoinen Sevi Nova SS. Erittäin nopea auto ollut kautta vuosien. Tiukkaan paikkaan joutuu Haka tässä heti ensimmäisellä pudotuskierroksella. Ja punavalon ottaa siinä Tapio Haka vielä kaiken lisäksi. Ja jatkoon tästä Seppo ja Teemu Kuussalo Nissan Skylinella vasen rata. Ja näin siellä sitten sähkölasi nostetaan ylös tuossa Street Bracket Kilburissa. Ja oikea rata, Tero Alatyppö Dodge Charger 500 oikea rata. Ja Teemu Kuussalla meni hieman pasmat sekaisin tuossa ikkunaan nostaessaan ja reaktio yli sekunnin. Tero Alatyppö reaktio 8.6. Valoa tai alita tätä omaa henkilökohtaista indeksiään. Lähtöreaktiolla on erittäin suuri merkitys. Molemmat vihreällä liikkeelle, Osmo Isokungas oikealta radalta paremmilla reaktioilla ja sinne mennään dieselit pölysten kohti maalia ja jatkoon tästä lähdöstä. Oikea rata Osmo Dusterillaan ajanut 8247. Frank Granqvist Sevi Nova ajanut 8989 ja indeksi on hänellä 8880. Oikean radan Granqvist saa lähteä siis liikkeelle noin 0,6 sekuntia ennen vasemman radan Petteri Ojaa. Tulkitaan hiukan asiaa, nyt meillä monitori näyttää täällä Granqvistia jatkoon, vaikka hän teki ensimmäisenä rikkeen. Meni jatkoon Granqvist vai Tikkaoja? Ja 96 ajan. Ja Kankaanpää laittelu 5. sijalla. Nimenomaan lähdetään nimensä mukaan yhtä aikaa liikkeelle, ei mitään tasoituksia, ei indeksin alituksia eikä muuta, mikäli punavaloa tai muuta rikettä ei tule, niin maaliviivan ensimmäisenä ylittänyt kuljettaja on voittaja. Vasen
Tero Pirttimäki, oikea rata. Ja näin siinä käy, että Starfire jyrää. Ja hienoa Burnista hienolla autolla. Itse asiassa molemmilla radoilla vetää siellä vasemmalla radalla Jukka Tukiainen Ford 5-ikkunainen kopee oranssi kilpuri ja oikea rata. Viime kisassa hurja keulia näyttänyt Fredrik Grönlundin Volkkari Kirppu. Fredrikin kirpun veto. Ja Testman ryhmää siinä. Toni Ylipelkonen, vasen rata. Arvi Mylläri, eli Pelkota jatkaa. Ajat Toni Ylipelkonen. Emme saaneet nyt aikaa tuonne vasemman radan kuljettajalle. Harri Mylläri puolestaan 7.280 aika 165 kilometriä tunnissa. Ja sitten siellä vasemmalla radalla tulossa todella kyvykäs ja toimiva auto. Petteri Vatanen. Porissa jotain muuta, täällä Vatanen. Chevy 210, vuosimalli 57, punainen, Ploverilla yritetty auto vasemmalla radalla. Ja Sami Toppari, ET Bracket-ryhmän kuljettaja, on ilmeisesti veti tuossa päivän nopeimman ajan ensimmäisellä kierroksellaan tässä oikealla radalla. Eli Petteri Vatanen vasen rata, Sami Toppari oikea rata. Ryhmän aika 7.657. 6.375 vastaa sitä 99. 99 aikaa suurin piirtein varttimaili. 7.657 aika on noin 11.9 aika. Vatanenhan on vetänyt ainakin 10 kaseja tuolla todella hienolla autolla, joka eilenkin illalla oli Seinäjoen Ruisingissa mukana. Hessa-ryhmän vasen rata ja Mika Saari ET Bracket Oldsmobilella oikea rata. 3 ja hän ajaa ajan 7.668 150 kilometriä tunnissa. Ja eikä muuta kuin uutta putkeen, sanoi mummo lumessa. Vasen rata Granqvist, Sevinova, oikea rata Osmo Isokuumas, Mersu 124. Street Bracket-ryhmän kilpureita nämä molemmat. Granqvist, Sevinova, Isokuumas, Mersu. Ja lähtöreaktiot ovat pikkasen pidemmän korreen tuossa 10.382. Ja nyt siellä sitten teknisiä ongelmia siinä Peter Setälällä ja näin käy, eli Robert Engblom ajaa tämän yksin tämän lähdön. Siinä tumppaa tuo Setälän Chevrolet Sevelle tuohon burnouttiin. Siellä pikkasen näkyy liekkiä tuolla konehuoneen puolella ja tilanne on hallinnassa.
Mutta näin hän ei pääse sitten lähtöön, vaan Robert Englund Tomarolla vetää siinä yksin tämän lähdön, eli Heads Up-ryhmän lähtö Englundille ajanut tänään. Meillä on siinä mustan puhuva Plymouth Belvedere-kuljettaja Rauno Hanhikoski ja ryhmästä sekunnin hän tuossa odottelee, että mistään se aurinkolaus laskee ja nousee, mutta sinne mies painaa sitten Plymouthillaan. Aika 10.4.25. Todella uskosta mustalla Chevy Malipullaan. Benny Ingves Plymouth Barracuda kulkenut aikaan 8.5.07. Arjo Jalan Malipu aikaisemmin tänään 8.4.53. Sellaista 12.6 ja 12.7 välistä aikaa. Ja sitten tulossa viivalle siihen Cloveri Pointin vasemmalle radalle Marko Vanhamäki Dodge Dartillaan. Ja ryhmä hänellä ET Bracket ja Street Bracket, eli tähän käyttöryhmään kuuluu Sampokoskelle reaktio 7.24. 155 kilometriä tunnissa. Sampokoskelle 10.534. 111 kilometriä tunnissa. Ja tuo Vanhamäen 7 pidetään 15.5 aikaa ja sieltä tulee meillä sitten Hannu Tekoniemi vetää tuollaista kunnon ProPur. Eli lähinnä testilähtöä siinä vetää siis Hannu Tekoniemi. Kilpailee tuolla reaktioaika 8.1.0 ja aika hänelle 6.6.52 108. Ja sitten Dan Respect todella hienolla punaisella isolohkoisella Corvetellaan osallistuu Heads Up-ryhmään. Ajanut tänään ajan 7.7.07. 7.7.07 on sellainen 12.0 aika suurin piirtein varttimailille muunnettuna. Kertoo 7.5.62, eli aika paranee. 157 kilometriä tunnissa pyyhkästää siinä Vettellä tämä 1.8 mailin matka. Ja nyt tulee aina vain vehkeet kovenee, mutta jotain pamahtaa siellä nyt sitten Hannu Myllärin Outlaw Dodge Avengerissa. Kone sammuu tuohon burnouttiin. Tämä kyseinen musta Dodge Avenger ajoi viime viikonloppuna tuolla Pudasjärven SM-osakilpailussa.